Seppö. Eli me ollaan nyt täällä ajamassa ja Ella tuli mun kaveriksi. Ja meidän ihkuraippa, missä oli timantteja, mutta ei ole enää. Ootas, mä tarkennan. Wow. Ja Kuva ittees. tuolla on Sepä. Tuolla on golfkenttä, jos se nyt näkyy teille. Golfaajia, kato. Ja golfaajia. Ei tarvi ravata. Näettekö? Mennään moikkaamaan niitä. Äiti sanoi, ettei niille saa huudella. Miksi? No, valituksia. Ei, kun et se niinku häiritsee niiden keskittymistä. Ja te heippakin ihmettelee, että mitä te siellä huudatte. Siellä on golfaajia. Koska mä en jaksanut liikuttaa. Niin, tai siis olisin mä jaksanut, mutta kun oli niin liikas. Rakentaa videotilasta. Se on kiva se Johanna Nikoni. Oi jumala. No mä ärsytin silloin eilen, kun yöllä oli satanut, niin sit mä menin pudaamaan siihen ojaan. Sulla on vieläkin se video sillä. Niin on. Mä haluan videoittaa koko jutun. Niin. Sitten sen jälkeen voidaan taas kuvata. Söpön perse. Söpö eteenpäin. Kauppareita. Tänne on näköjään päässyt jotain reissuille. Niin onkin. Hauska. Pitää vaan kesällä Hei, ohjaus. Joo, eli me käytiin nyt tän Pamelan kanssa. Pamelan suu käy kun joku, en mä tiedä. Mut me käytiin nyt vähän harjoittelemassa ja nyt pitäisi ottaa näitä valjaat pois, niin mä et saa Ella tonne toiselle puolelle. Onko se auki sieltä? Mietis kissaa tuli dementtiä. Hui. Look at my horse. Tuo kuulosti ihan kuin täällä olisi amputtu. My horse is amazing. Omakivessä ampuilua. Juu. Mukavaako tänne? Paljon parani. Älä syö sitä puuta! Ai se syö puuta. Jännä. No mitä syödä meidän hienoa puuta? Voit sä sen irti sen ohjan sieltä? Au. Hei, ota se irti sieltä. Tämä. Et syö sitä! Mikä? Tää rinta. Puhuit ohjasta. Niin. Ota ohja irti, sitten sanotaan, ei tämä! Eikö mä olin ottamassa tätä? Hyi. Tää karva sähköistyy mukaan. Haluatko harjoita sitä vielä? On 5 metriä. Pamelalla onkin puolikymppäri. Ei voi vittu. Jep. Tuossa kamerassa vaan näkyy nää mun feilalut. Meidän kiinni on juoksaa. Joo, me nyt näkyy. Otetaan vielä suitset. Että jää vielä tilaa, kun juoksutetaan toi noppi. Siis tahvo. Heippa! Vilja ei saa noppista tuolta pois. Mä laitan Vilja noin laudat sit kohta. Mä laitan noin laudat kohta. Joo. Ei oo enää. Nyt täytyy tehdä tämmöinen. Mulla oli kypärä päässä. Mä huomasin, että kypärä pitää olla kiinni, koska muuten se lähtee päin. Mä oon tänään kaadunut jo. Pitää pitellä tän päätä. Yeah. Täällä on ällöttävä. Vilja yrittää Pamelaa saada juoksemaan. Ei, kun siis noppista. Vilja, mä en muista sun podies nimi! Mä sanoin tälle kameralle, että toi
kun siis tahvo. Huulen kanssa hampaat. Onko siinä mitään jälkeä? Ei, voi Viljo, nyt sua saa. Hyvä. Hieno. Kello on 20:08. Kello on 20:08. Salkkarit menee. Niin menee. No eiköhän äitis katso niitä. Mä haluan tietää mitä siellä Joonatanille kävi. Lähetäänkö? No, please. Sitten ehditään vielä paljon puljuukin. Niin. Katsotaan salkkarit loppuun ja sitten mennään heti puljuun. Sinä pois. En vielä. Nyt mä laitan tän. Hui! Ai. Ella tulee sieltä. Kuva. Joo. Mennään kattoo salkkarit ja sitten me... Jätä vaan ne riimut siihen. Onks niillä vettä? Hyvä.